Asentaja valitsee kalenterista työtilauksen. Työtilauksen tiedot näkyvillä, PDF-muotoisen työmääräyksen voi myös tallentaa tai tulostaa. Asennustyön jälkeen täytetään työselostus klikkaamalla työkalukuvaketta. Ja kustannuksiin kirjataan käytetyt varaosat ja asennustyö. Kun selostus on valmis, merkitään työn tila valmiiksi ja tallennetaan. Valmis työ näkyy kalenterissa vihreänä. Taloushallinto-välilehdellä valmistunut työ voidaan lähettää laskutukseen. Kaikki asiakastiedot sekä työtilauksen tiedot ovat valmiina laskulla. Nyt vain tarkistetaan, että kaikki vaadittavat tiedot ovat oikein. Lasku on valmiina lähetettäväksi. Laskua voi esikatsella tai tulostaa suoraan asiakkaalle. Laskun lähetys välilehdellä voidaan lähettää lasku- ja tulostuspalveluun, sähköpostiin tai ulkoiseen laskupalveluun. Näin kätevästi laskun lähetys toimii. Töiden hallinnan kalenterinäkymässä tehty ja laskutettu työ näkyy nyt sinisenä, eikä työtilausta voi enää muokata.